Ei voi sille mitään, mut vittu, kyllä vituttaa mut oikeesti. Nyt on pakko avautua, saatana. Vitutti oikeesti siellä saatana Helsingissäkin perkele semmonen homma, että jätkä sanoo, että vittu tää on vaan 500 vittu euron paska. Ettei tällaisia pitäisi edes olla olemassa. Siis vittu. Tää nyt voi olla totta, että joku vittu saatana tulee sanomaan 500 euron paska. Ja tällä ei tee mitään. Ei tee mitään vittu, vetäkää vittu ne saatana paskat vittu helvettiin. Minä olisin vittu silläkin paskalla tehnyt jotain, mutta joo, ei oo rahaa. Just, murronpakettilaiset haistakaa vittu. Vetäkää vittu päähän siellä. Tehkää niitä saatana vittu prosessoreita perkele. Laittakaa vittu niitä 200 saatana watin prosessoreita vaan vittu lisää pyörimään. Saatte tekin vittu niitä ylimääräisiä vittu ydinvoimaloita tähän pyörimään. Juu, kuinka paljon vittu se saatana viherrahan vittu joku vittu kuppale vittu saatana vesiraana vetää. Perkele! Aistakaa vittu! Joo. 500 euron piano ei oo vittu mitään. Just näin. Siitä ei saa mitään, se on vittu ongelmajätettä. Vittu vetäkää vittu siellä saatana vittu ne pianot vittuun. Täällä on sille käyttöä. Juu, mulla ei varaa vittu ostaa mitään sitä 30 000 euro flyykeliä. Näin se vaan menee. Oho. Nimimerkillä vituttaa.